Tervetuloa uuden videopariin. Heti video alkuun laitettiin toi bemari käyntiin, eli herätettiin talviunilta. Mä latasin se aku tossa pari päivää sitten ja nyt oli ensi startti. Annetaan se käydä lämpöiseksi tossa ja ei oteta tänään vielä pihalle. Otetaan sitten, kun tää auto mennään käyttämään leimalla. Se on niinku mennyt umpeen. Tänään mulla olisi ajatus ottaa tää akva tonne tallipuolelle. Siitä täytyy alusta säätää alaspäin ja kesävanteet laittaa alle. Eli niin sanotusti kesä moodiin. Chaseri tilasin Autotikin kautta semisliksit eteen ja taakse. Taakse tulee 265, 35, 18 ja sitten eteen 245, 35, 18. Eli saa uudet renkaat sinne. Tänään otan nämä renkaat irti, laitan toiset alle ja vien sitten irtovanteet renkaat sinne, niin saavat vaihtaa sitten renkaat päälle. Sovittelen sitten myöhemmin, että istuuko sinne alle moitteitta. Renkaina tosiaan sitten NS2R ja pitäisi olla ihan niinku kokemusten mukaan, mitä mä oon lueskellut, niin pitäisi olla ihan hyvä kelpo renkaat hinta-laatusuhdeltaan. Ja semmoset sitten olisi ajatus. Mulla tuossa nyt näyttelyn aikana oli noin 25 milliset lätyt tuolla takana. Ne mä otan sitten samalla tänään pois ja ajatus olisi, että rengas saisi sitten täyttää ton niin sanotusti käpin tosta kaareen nähden. Katsotaan sitten, kun on renkaat paikallaan, että miltä ne näyttää. Bemari käy tosi nätisti tässä, ei mitään sen ihmeempää autosuhteen. Käynti on tosi tasainen, ei ole käynnistetty sen jälkeen, kun syksyllä tänne ajettu. Ja nyt se on ihan lämmin kans, niin sammutetaan se tuosta noin vaan. Ja annetaan vielä vähän aikaa sitten auto seisoo. Elikkä kun on aikaa, niin viedään tästä leimalle. Päivä vaihtunut ja tää Toyota BB meni tossa aikaisemmin varatuksi ja tohon pitää hommaa nytte, tai siis käydä laittamassa kesärenkaat alle noille vanteille, niin Autotek Vantaalla siellä meen sitten käyttää tän. Samalla nappaan Chaserin noin kaksi vannetta tuolta Chaserin kyydistä ja käyn vaihdattaa sitten niihin kanssa noin kesärenkaat. Katsotaan, millainen ruuhka täällä oikein mahtaa olla. Sesonki on käynnissä. Näillä tilat aika lailla uudistu kans tuolla. Käydään ihmettelään. BB siihen parkkiin ja täällä onkin tohina käynnissä. I got a different path from everyone and that includes you. Who were you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell can make me happy. Joo, eli tässä oli nyt 255 ja 265 tää uudempi, niin snadi ero vaan siinä on, että ei sen paljon leveämmä. And I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck cause I keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck cause I keep chasing. Siinä olisi nyt ensimmäinen sliksi päällä ja toinen vielä sitten. Työpäivä ohi ja tulin nyt kotiin ja tosiaan vaihdoin tuossa duunissa itse asiassa tänään
noi panteet tuohon alle ja jätin töihin sitten noi, mitkä mulle oli siinä. Koska mä ehkä myyn ne Joonalle, jos Joona kelputtaa ne, jos ne sopii sen Chaserin alle ja näin edespäin, niin jää sitten nähtäväksi. Mutta tänne nyt periaatteessa vielä mahtus vähän rengasta, mutta täyttää sanadisti enemmän, mitä se aikaisemmin siitä täytti. Ja näyttää oikein hyvältä nyt tällä ulkootakin päin. Ja eteen sitten vaihdetaan myöhemmin, kun renkaat saapuu. Inka menee käymään kaupassa ja nyt ekaa kertaa mä pakotin sen menee Chaserilla ja ihan yksi. Katsotaan, miten reissu sitten sujuu. Rakas, mulle ei mene kytkin pohjaan. Mene, anna mennä katto, nyt. Katto, mä voin vannoa, että ei mene. Vasemmalla ylhäällä on se. Vasemmalla ylhäällä? Mikä? Ykkönen. Noni. Kyllä mä nyt sen tiedän. Noni. Ei kuule, mä saan vaihdetta silloin. No tosta tämmönen tyyny sitten. Sitten tonne selän taakse. Jospa nyt se saa sitten vaihtoa silmään. No niin. Meni ihan ekaa kertaa. 3 vuotta, oiskohan ollut? Onks toi nyt 2-3 vuotta ollut, niin ei oo vielä kertaakaan ajanut Chaserilla ja nyt ekaa kertaa. Nyt kuulostaa siltä, että Inka on saapumassa kotiin päin ja... Se olisi ajatus niin kuin tiputtaa nyt tänään autoa alaspäin, eli säädetään alustasarja alaspäin. Ja sitten nämä kyseiset Blitzin Technospeedit sinne alle, mitkä oli viime vuonnakin. Niin noi auto alle, niin rupeaa tääkin näyttää autolta. Tää ottaa yksi jano juotava tosta. Nyt on valoa ainakin tehdä ja katsotaan miltä näyttää, kun alusta ja vanteet vaihdettu. No niin, nyt sitä olisi vähän madallettu ja vanteet on löytänyt alle. Ja katsotaan sitten kun ajelee tuolla, että onko tarvetta vielä säätää erikseen, mutta tällä hetkellä näyttää oikein hyvältä. En tiedä onko tullut liian vanhaksi, kun Chaserissäkään ei ole enää mitään venykumeja, on nostettu alustaa ja tääkin tuli jätetty vähän ylemmäksi, mitä normaalisti sitten on ollut. Nyt mä otan tuon auto pihalle, sen jälkeen suihkukautta nukkumaan ja huomenna työpäivä, huomenna lauantai, alustavasti ainakin kollega BB voisi ehkä ajatus myydä ja Skylleä tulee sitten katsomaan kanssa. Eli tää Skylle-projekti, mikä meillä on, niin siihen tulee sitten asiakas tsekkaamaan sen, voisiko ilman olla sille seuraava peli. Nyt rupeaa piha taas näyttää ihan kivalta, kun on kaikessa autossa kisavanteet alla. Alphardia tuli vaihdettu kans tossa aikaisemmin. Chaser siinä ja Aqua nyt siinä vieressä. Bemari vielä tallissa ja sitä markkia sitten vielä odotellaan, että saadaan se tänne pihan puolelle. Nyt mä lähden töihin päin. Saavuin tänne työpaikalle, alkaa 11 duuni. Mä tulin nyt 9, Jere tulee kans 9 tänne. Tsekataan Skylinea sitten vähän läpi vielä täällä. Palataan vähän ajassa taaksepäin ja katsotaan mitä me ollaan Skylle suhteen tehty. Tästä nää Skylle vante kyyti. Kävin ostaa tänään moottoriöljyt, vaihteistoöljyt, peräöljyt ja jäähdytin nesteet. Ja tänään olisi aikomus sitten vaihtaa noin kaikki nesteet sinne. Jere tilasi aikaisemmin tuonne bensapumppupuolelle tulevat kaikki osat, mitkä sinne tarvitsee, tiivistetyms ja näin edespäin. Niin meillä on kaikki osat nyt nipussa ja mennään laittamaan sitä. Ja katsotaan mille mallille päästään tänään sitten sen auton kanssa. Nyt tultiin tänne Jere tallipuolelle, Jere kanssa valmiudessaan siinä. Jere aloittaa sitä tankipuolesta hommaa hoitamaan ja me kalattaa moottoriöljyvaihdolla. Tuohon peräpuolelle Redline tuli haettu tänään sitten laatikon puolelle Castrolin öljyä. 3 purkkia siitä semmoista ja sitten tuohon
itse moottoriöljyn kanssa sitten tota Castrolin öljyä ja näitä lähdetään tänään valuttamaan tonne sisällä. Sen verran pieni moka oli nyt käynyt, että tuli otettu tätä väärää kastroliöljyä tuolta kaupan puolelta. Tää on väärää, nää pitää käydä palauttamassa. Eli vaihdetaan vaan peräpuolelle tota redlinea ja sitten koneen puolelle tuo. Jerellä on siinä uusi liitin ja sen se väkertää tuonne. Ja mä rupean valuttamaan täältä sitten öljy pois ja suodattimen sitten vaihtaa. Sitten tuolta laitetaan uusi suodatin vaan paikallaan. Se on täällä imusarja alapuolella. Siitä kevyesti käsivoimalle kiinni. Tänne perän puolelle sitten sopiva tämmönen neliskanttinen hylsy. Ja sitten avataan vaan toi tyhjennysproppu ja annetaan valot tyhjäksi. Putkes tosiaan oli paikattu nyt pari tuommoista pientä reikää, niin nää itsataan umpeen sitten, niin ei putki vuoda mistään. Muutenhan tää on niinku siistis kunnossa. No niin, siinä tuli bensapumpun suodatin vaihettua ja vähän siistittyä asennusta, tommonen asennuskaulus. Ja sit vaihettuu liitin siihen ja vähän freessimpi polttoaine letku siihen. Ja tänne sit tuli vähän parempi tiiviste, et ilman kun se on falskannut sieltä. Puolet tiivisteistä puuttuu. Laatikko öljyt vielä sitten, kun saadaan uudet öljyt noin tilalle, mitä tänään hommasin. Ja Jere täällä vielä pusertaa täällä takakontipuolella. Siellä vääntää. Siinä oli pientä koostetta, kun tuossa pari viikkoa sitten Skylinea laitettiin ennen ACS. Ja tänään olisi ajatus jatkaa sitten sitä. Katsotaan, kun Jere tulee tuosta, niin miltä auto näyttää tällä hetkellä. No niin, sieltä Jere tuleekin sitten skyllellä. Laitetaan sinne Castrolin 75V90 laatikkööljyä. Äsken valutettiin öljy tosiaan ulos ja nyt laitetaan jo uutta sisälle. Jäätiin Jere kanssa höpiset tässä keskenään, niin unohdettiin tuo kuvaushomma kokonaan. On hyvä, että on käsilihakset. Huomaa, että on reenattu. Vähän löi. Nyt on koneöljyt vaihdettu, laatikkoöljyt vaihdettu, peräöljyt vaihdettiin silloin Jere-tallin luona ja jäähdytynnesteet on vaihdettu, jakopää on vaihdettu. Aika hyvin rupeaa olla tehty noin kaikki hommat. Joo, sillä väli kun itse en ole ollut tekemässä tätä, vaan oli tuolla ACS-puolella näin, niin mitä kaikkea Jere väsäsit tähän? Soviteltiin vannetta ja eli vanteet vaihto tänne alle. Vähän putkeen hitsattu sinne, niin sitten loppujen lopuksi sormi läpi, niin se on entrattu tiiviiksi. Konehuoneen puolelta vaihdettu alipaineletkuu, tyhjäkäyntiventtiili. Sehän ei meinannut tyhjäkäynnillä oikein lämpöisenä pysyä, niin se oli ihan jumissa. Ja joo, bensamittari, se oli joo se. Se vaati jo täyteen tankkauksen, niin sitten se yllättäen lähti eloon, että aluksi ei tuntunut mitään. Nyt näyttäisi purkki. Eli hyvällä mallilla on. Tänään tulee tosiaan sitten katsomaan tätä kyseistä autoa tuossa yksi asiakas ja katsotaan päästäänkö millekään keskustelumallille tämän suhteen. Taakse vaihdettiin vielä yksi palannut poltin tonne jarruvalopuolelle ja sitten yksi rekisterikilve poltin. Ne oli ehtinyt palata, niin ne on nyt vaihdettu. Ja tämän kimpus ei nyt sen enempää tänään. Otetaan kohta pihalle tää ja mä menen jatkaa töiden parissa. Joona toi eilen oman BB:n tähän ja tää olisi tänään mahdollisesti menossa kaupaksi. Asiakas tulee 11:00. Kävi eilen muutos katsastamassa autoa ja laittoi kesärengasta alle ja vähän puunaili sitä. Ja katsotaan meneekö kaupaksi.
todella makea peli. Joonallahan on Chaser sitten kesäautona ja siihen on nyt korisarja tulossa ja kaikkea muutakin hilpettä. Niin jäädään innolla ottelemaan, että minkä näköinen siitä Chaserista sitten tulee. Siitähän menikin nyt Joonan BB-kaupaksi ja uuden asiakkaan matkaa lähtee. Kiitos kaupoista ja onnittelut uudesta autosta. Lupasin ottaa Joonalle video, kun se lähtee. Se olisi nyt päivä pulkassa. Tänään oli yllättävä kiireinen päivä. Meni toi Joonan BB-kaupaksi. Skylineista tehtiin kauppasoppari. Sitten tuli ostolla tosta 350Z. Sitten meni toi korotetti Vanguardi tosta kaupaksi ja tuli Kube Kubikki vaihossa. Ja kyllä tossa niinku meininkiä oli. Nyt mä oon lähes kotiinpäin ja tää video voisi olla nyt niinku pulkassa. Mä kiitän kun katsoit videon, viikon päästä taas uudestaan. Laita kommenttia alakenttä jos jäi jotain mielen päälle ja kanava tiloskaan just pahitteeksi. Ja ei mulla muuta. Moro!